tultiin tähän Lidliin vähän ostoksille, niin on täällä nyt pikkasen halvempaa kuin mitä me ollaan muissakin kaupoissa käyty kuin Suomessa, mutta se on se vero-osuus. Vero-osuus sit on kalliimpia kauppoja ja on edullisempia kauppoja. Lopetellaan tää Lidlissä juoksu tähän ja mennään kassalle. Meillä ei nyt paljon tässä kamaa olekaan. Mikä on mielipiteesi hintatasosta? Vähän halvempi kuin Suomessa. Mutta se vero sen tekee. No niin, päästiin Lidlistä sitten autoon takas ja torstai puolipäivä. Ajettiin tosiaan Roopea ja aamulla sinne Edinburghin kentälle. Katsotaan näyttääks tosta nyt yhtään sitten. Elikkä tuolta. Ja me ollaan nyt tässä Invernessissä. Ajettiin 150 mailia tänne. Ja nyt alkaa se NC500-reitti, mikä oli yksi tämän pääjuttu ja meidän reissu. Ja sehän kiertää tää aivan tämän pohjoisen reitin, se NC500. Niin se lähtee käytännössä tästä Lidlin pihasta melkein. Niin katsotaan mitä kuvaillaan. Pitäisi olla kaiken näköistä tourista juttua. Mutta pistetään ostokset kaappiin. Käynnistetään kone. Joo, tän yön majapaikka tässä majakan vieressä tällaisessa pienessä kylässä. Hän se 500 routin alussa. Perjantai huomenta, vaan perjantai aamu 12.7. Nythän me ollaankin 2 viikkoa oltu jo reissussa. Aamutoimet, kahvit on juotu. Tiskaus. Vakiorutiinit, tiskaus, sängyn petaus, aamupalat, koirankusetus ja menoks. Aamutoimista tuli mieleen, että paras lisävaruste tähän autoon, mitä mä oon asentanut, on siis tosiaan se toiletin, mistä menee hajut katolle, eli se sokkijärjestelmä. Ei tarvi käyttää kemikaaleja. Ei oo mitään hajuhaittoja, ei haise se karavanari ominaisuus tuoksu, se mikä se oli, se Thetfordin sininen partavesihaju. Joo, mutta toi on ehdottomasti hintasarvoinen ja paras lisävaruste. Ei tarvi miettiä hajuhaittoja yhtään, eikä tarvi mitään lisäaineita pönttöä. Se on vaan sitä itteensä. Joo, mutta me startataan tästä. Me ollaan reippaita. Joo. Tää on nyt reippailuloma. No, joka päivä jotain reippailua. No ehkä illalla voi ottaa pari olutta. Siinä vähän drone-kuvaa ylhäältä, nyt täällä sitä eka alas nämä portaat. Et ole kerinnyt vielä alas. Me lähdetään kipuun ylöspäin noita portaita. Päivän ajot ajettu, perjantai ilta 5-6, mitä se on, 5:30. Tässä on sua terjäs. Niin, meikäläinen saa täällä koiran ruokaa. No ei, meille tulee. Meillä on fish and chipsit tuossa airfryerissä. Eikö? Ai niin, nyt onkin uutta ruokakontenttia. Meillä on leivänpahdin ranskan perunat. Katsotaan.
vohveliperunat. Vohveliperunat, mitkä laitetaan leivänpaahtimessa. Sitä nyt ihmetellään sitten. Eipä ole sellaista tullut ennen maistettu. Joo, leiripaikka. Taas meren rannalta. Tähän taas on pieni parkkis taas näin, mutta nyt tähän tällainen testi. En ole tällaistakään ikinä ennen maistanut, niin vanilla at coffee milk stoutti. Voi olla joku aivan hirveätä saipaa tai sitten ei. Joo. Ehkä mä en nyt toista tällaista sitten osta. Kyllä tän nyt juo, mutta sanoisinko, että vanilja ja kahvi ja kalja stoutti ei kuulu yhteen. Ja toi kahvistoutti ei ollut tarpeeksi kokeiluun, niin seuraavaksi kokeillaan tällaisia raneja, mitkä pennaan leivänpaahtimeen. On se helppoa ja ei muuta kuin soi. Tässä lukee toast them in 5 minutes. No niin, nyt on ensimmäisenä perunoita tullut ulos tuosta leivänpaahtimesta. Niin yllättävän hyvä tää on. Maistuu ihan perunalta. Tää oli taas tää gourmet perjantai-ruoka, kuten esillä laitosta näette, mutta erittäin tää toimiva. Tää on tämmönen cross kitchen, elikkä fish and chips, mut sit onkin vähän kreikkalaisteemalla, on vähän Lidlin tzatziki ja mytosbissee. Ja sit on vielä Teskon maito. Kaikkea on. No näillä mennään. Jäätiin tosiaan tähän yöksi, niin tässä on pieni parkkis. Ja näkyykö nyt täältä, että 2 saksalaista, 1 saksalainen asuntovaunu länkes tuohon meidän väliin, ranskalaiset ja me. Kävi vielä äsken yksi kattoo, mutta ei nyt enää mahtunut tähän parkkikselle. Niin tää on yksi vanhimpia, täällä on säilynyt näitä. Mennään katsomaan tästä lähempää, niin satoja vuosia vanhoja asumuksien jämiä. Kivikasoja siis. Most important place, arkeologi. Tällaisia kivikyhelmiä. Suomalaiset asunut maakuopissa silloin, kun nämä on väkännyt näitä. Taas vielä pieni tilannepäivitys tähän tästä puskaparkista. Tää oli Park for Nightissa ja tää on kyllä suosittu. Näinkö lähdetään pois? Huomenta vaan lauantai-aamu. Näinkö lähdetään tästä pois, niin aurinko alkaa paistaa. No ei, tässä pikkasen vettä satelee. Katsotaan mihin tänään päädytään ja millainen päivä tulee. Jatketaan lauantai-aamua sitten huoltokäynnillä täällä ihan saaren pohjoisosissa. Kaikki säiliöt tyhjäksi ja vettä tankki. 10 puntaa oli huoltokäynti täällä touristialueella. No niin, nyt oltaisiin tässä saaren pohjoisimmassa pisteessä. Saariahan tuo vielä on muita, mutta tää on tän. Niin, tää on nyt nähty. Eikö koti? No ei nyt vielä, on tässä vielä 2 viikkoa lomaa. Täällä on näitä dronen lennättäjiä. Ai. Onneksi mä en lukeudu niihin. Nyt on kyllä läheltä. Varostus vittu tulee tökkä. Hirveet sarvet. Nyt saat kyllä. Joo, meni aika tää tie nyt kaposeksi tässä näin, mutta näinhän se vaan on.
On kyllä hienoa hiekkaa. Harmiko on niin viileä. Taitaa olla joku 11 astetta. Auto on tuolla ylhäällä. Tähän tultiin parkkiin. Pitkä ajopäivä takana, keskinopeus varmaan tosi pieni. Niin. Ensi purasu. Olipas hyvää. Oikein suun mukainen. Tää on sieltä Last Housesta, mistä kuvailtiin aamusta. Vai mitä me ostettiin näitä pienpanimo-oluita ja tällainen lasikin mulle tänne autoon. Ei tarvitse pullosta juoda, maistuu olut vähän paremmalle. Niin päivän mutkatie tajeltu, olipas pikku. Nyt mun pitää ottaa tää kamera, kun jauhelihat kärvähtää. Niin oli kyllä, täällä oli nyt sitä kapostatietä aikaista lailla ja mutkan perään. Että ei nyt paha ruuhkaa ollut, kyllä muutamia autoja joutui ohittelemaan. Taas siis tilaa ei ohitella. Joo, mutta ihmetellään tässä maailman menoa. Tuolle kuteltu siihen vähän. Ai mä sain taas ruua. Joo.